julkaistu 14.3.14.05 jalkapallo Jamie Carragherilla ei ole asiaa Sky Sportsin asiantuntijaksi valioliigakauden lopussa. Brittiläisen Sky Sportsin suosittu asiantuntijakommentaattori Jamie Carragher on joutunut loppukaudeksi sivuun tehtävästään. Carragher käyttäytyi ala-arvoisesti viime lauantaina pelatun kärkikamppailun Manchester United-Liverpool jälkeen. Hän sylkäisi autostaan kohti 14-vuotiasta tyttöä ja hänen perhettään. Tapahtuma tallentui videolle, joka on levinnyt tiedotusvälineissä ja sosiaalisessa mediassa laajalti. Carragher, 40, on entinen Liverpoolin tähtipelaaja. Tahtuman muut osalliset ovat Manchester Unitedin kannattajia. Lauantaina pelattu ottelu päättyi kotijoukkueen voittoon 2-1. Carragher on pahoitellut käytöstään ja pyytänyt vastapuolelta sitä anteeksi. Mainosteksti jatkuu alla. Mainos päättyy. Sky Sports ilmoitti, että yhtiön edustajat ja Carragher keskustelevat ennen seuraavan kauden alkua, käytetäänkö häntä jatkossa kanavan asiantuntijana. Vilipesu, luitko jo nämä ISN etusivulle?